Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Tämän videon puheenaiheena on Wolf ja sitä kommentoimassa on analyytikko Olli Koponen. Morjes Olli. Morjes, morjes. Toi Wolf raportoi neljännen kvartaalin luvut eilen ja ne oli vähän meidän odotuksia paremmat. Niin mitkä ajurit tässä oli taustalla? Joo, Wolfihan teki vuonna 2021 merkittävän yritysoston Staples Finlandin toiminnat osti ja tämän myötä yhtiön koko luokka oikeastaan tuplaantui kertaheitolla ja tämä nyt on tässä ollut merkittävi ajuri tämän vuoden loppupuoliskon aikana, että miten liikevaihto on kasvanut voimakkaasti. Liikevaihto oli yli 80% kasvussa myös Q4:llä ja tätä kautta myös sitten niin kuin parempien volyymien kautta niin myöskin sitten liiketulos parani sitten hyvinkin vahvasta vertailukaudesta, että muistetaan pandemian vuosi 2020, kun Wolfilla näitä niin sanottuja koronatuotteita myytiin kuin viimeistä päivää liittyen sitten erinäisiin suojaustoimenpiteisiin, mitä työpaikoilla ja sitten kotona voi tehdä ja sitten myöskin erilaisiin hygieniatuotteisiin ja puhdistustuotteisiin ja etätyöskentelytuotteisiin ja kaikkiin tämmöiseen, mitä nyt voi liittyä, niin sehän oli hyvä aika Wolfille ja Wolf teki todella hyviä tuloksia ja niin kuin vertailukautena Q4:llä niin yhtiö teki jopa 7,5% marginaalin, mutta nyt sitten kun volyymit nousi sen 80%, niin sitä kautta pystyttiin sitten ihan kohtuullisen vahvallakin kannattavuudella sitten parantamaan vertailukaudesta, että nyt tässä tämän vuoden Q4:llä niin 5,4% marginaali liikevoitto on todella hyvä suoritus verrattuna Wolfin historiaa, että yhtiö on pystynyt jotain niin kuin 2-3% tekemään koko vuoden osalta tässä historian aikana ja sitten vielä surkeamminkin mennyt tuossa, jos mennään vähän kauemmas historiaan, että nyt aletaan päästä jo siihen, mitä Wolf aikoinaan haki sitä 5% kannattavuustasoa. Ihan koko vuodella ei sinne 5% päästy, että siinä 4% paremmalla puolella, mutta kuitenkin niin kuin näkee ehkä sen, että tuo vuosi 2020 ei ollut semmoinen poikkeusvuosi, että tänä vuonna sitten kuitenkin, vaikka markkina on hiipunut ja kysyntä näille niin sanotusti koronatuotteille on vähentynyt, niin silti yhtiö on pystynyt pitämään noista kannattavuustasoista kiinni ja sitten tietenkin tämän yritysoston tuoman kasvun myötä niin kasvanut isompaan koko luokkaan ja tänä vuonna sitten niitä yritetään sulatella tuota yrityskauppaa ja varmasti myöskin tätä kautta kasvua saadaan tänä vuonna aikaan. No, toden totta, toi pandemia on vaikuttanut Wolfiin ja sitten tosiaan tämä yrityskauppa, niin miltä tässä kohtaa tämä alkanut vuosi 2022 näyttää ja miten esimerkiksi tuo integraatio siellä sujuu? Joo, tämä vuosi näyttää sinänsä ihan hyvältä kyllä Wolfille. Integraatio tässä Wolf Solutions, nykyinen Wolf Solutions yrityskaupassa, niin on erinyt hyvin yhtiön suunnitelmien mukaan, ehkäpä vähän suunnitelmia paremmin, kun katsoo, miten noita synergioita on alkanut yhtiön mukaan realisoitumaan. Yhtiön tavoittelee 3 miljoonaa euroa vuosittaisia kustannussynergioita, ja yhtiöllään oli ennen tätä yrityskauppaa liikevoittotaso oli niin kuin vuonna 2020 siinä vähän päälle 3 miljoonan euron tasolla, jos siinä sitten 3 miljoonaa vuotuisia synergioita saadaan aikaan, niin kyllä sitten päästäisiin siis noin 6 miljoonan euron liikevoittotaso oli vähän yli siinä, että kyllähän tässä merkittävää potentiaalia on tässä yrityskaupassa ja sen synergioissa. Tämä 3 miljoonaa pitäisi toteutua vuoden 2023 loppuun mennessä, mutta osa näistä synergioista toteutuu jo tänä vuonna ja osa toteutuu jo tuossa niin kuin viime vuoden loppupuoliskolla, että sinänsä hyvältä näyttää tuo yrityskaupan suhteen ja tänä vuonnahan se nähdään se kokonaisvaikutus sitten, että minkä kokoinen Wolfista tulee, koska yritysosto tehtiin vuoden 2021 H1, niin se ei vielä kokonaan vuoteen 2021 päässyt vaikuttamaan. Se on vähän
ehkä aikaisempi Wolfi oli keskittynyt hieman erityyppisiin asiakassegmentteihin, että tämä Staples-yrityskauppa nyt tuo ehkä enemmän sitten teollisuuteen painottuu ja sitten myöskin hoivapuolelle yrityksiin ja sinne puolelle saadaan sitä jalansijoitusten markkinasta, että sinänsä niin kuin positiivista, että ei pitäisi olla niin kuin merkittäviä tämmöisiä päällekkäisyyksiä, mitä pitäisi sitten karsia tai jos oltaisiin sitten samoista asiakkaista kilpailemassa, että sinänsä vaikuttaa niin kuin tukevan hyvin kyllä Wolfin tätä vanhaa liiketoimintaa. Sitten jos miettii noita muita, että ehkä mikä tässä 2 vuotta on ollut semmoinen vetävä voima Wolfilla, niin just nuo ajankohtaistuotteet, koronatuotteet, niin kyllähän niissä varmasti, niin kuin nähtiin 2021, niin katteet ehkä laskee, hinnat laskee, markkina ei käy niin kuumana, mutta toisaalta ne on kuitenkin nähdään, että ne on yhä enemmän niin kuin osana arkea niin kuin työpaikoilla ja kotona sitten ihmisillä, että pitää suojata paikkoja ja niin kuin desinfioida paikkoja ja niin kuin, käyttää jopa maskeja aina välillä ja sitten myöskin näitä kotitestejä tai niin kuin pikatestejä on sitten hyvin paljon ollut nyt käytössä tässä viime vuoden loppupuolella ja varmasti tässä vielä osana arkea on tämä pandemia ja ehkä se pandemiapelko varmasti vielä vaikuttaa pitkäänkin ja sitten on yhä enemmän tarvetta tämmöisille tuotteille, mitä ei ennen pandemiaa ajatellut, että käytettäisiin paljon esimerkiksi käsidesiä ja muut tämmöiset. Sitten jos miettii messupuolta, mikä yhtiöllä on pieni osa liiketoimintaa, niin sitten myöskin tämä perinteinen toimistotarvikkeiden markkina, niin kyllähän tämä talouden palautuminen koronasta niin tukee sitä markkinaa, että ihmiset palaa työpaikoille tai sitten tekevät jonkinlaista osaa niin kuin etätyötä ja osaa sitten toimistotyötä, niin sinänsä tukee tätä perinteistä toimistotarvikemarkkinaa ja tarvitaan taas työpaikoille toimistotarvikkeita ja palveluita. Ja sitten tässä messupuolella, niin yhtiöllä niitä hybridikonsepteja ja muita, niin ne on hyvin auttanut tässä pandemian aikaan, mutta kyllä sitten osaltaan halutaan palata myös perinteiseen messutoimintaan, ja siellä sitten varmasti on hyvinkin paljon tämmöistä palautuvaa tai niin kuin patoutunutta kysyntää, joka sitten purkautuu tässä leipuvuosien aikana. Että siinä sitten tämä yrityskaupan myötä ja sitten niin kuin myöskin markkinan palautumisen myötä näyttää noin liikevaihdon näkymät ihan hyvältä. Sitten ehkä niin kuin toi raportin sellainen pettymys oli kuitenkin tuo ohjeistus tälle vuodelle, että yhtiö odottaa sitä selvää liikevaihdon kasvua tänä vuonna, mutta sitten kuitenkin oikaistun liikevoiton tai vertailukelpoisen liikevoiton odottaa vain kasvavan. Ja se nyt tarkoittaa sitä, että se tuloskasvu on hitaampaa kuin se liikevaihdon kasvu, ainakin näin vuoden alun ohjeistuksen perusteella. Ja se tarkoittaa sitä, että marginaalisuus painetaan alaspäin, että se oli pieni pettymys ja veikkaus on kyllä se, että tässä nyt halutaan antaa tämmöinen varovainen ohjeistus vuoden alussa ja sitten mahdollisesti ehkä korjata loppuvuoden aikana, jos nämä synergiat realisoituu sillä tavalla, kun on ohjeistettu tai sanottu aikaisemmin. Et kuten sanoin alussa tuossa puheenvuoron alussa, että jos 3 miljoonaa euron tasosta 3 miljoonaa euron synergioita saadaan, niin sinne 6 miljoonaa euroa pitäisi päästä ja meillä nyt sitten liikevoitto ennusteet on siinä 4 ja 5 miljoonaa euron välissä, että kyllähän niissä on aika merkittäväkin nousuparaus kokonaan noin synergiat tässä vuosien 2022 ja 2023 aikana toteutuu. Että varmasti tässä niin osittain niin yritysostoon liittyviä kuluja voi vielä tulla, ja sitten epävarmuutta liittyen tuohon koronasta palautumiseen on, sekä tietenkin sitten tämä inflaatio aiheuttaa omia niin kuin marginaaliin kohdistuvia paineita. Nämä varmasti painaa vielä tuossa ohjeistuksessa ja halutaan varmasti ottaa vielä aika varovainen kanta tuohon, että nähdään sitten, että miten tämä yrityskauppa tuohon vanhaan Wolfiin sulautuu ja saadaan sitten semmoinen kokonaiskuva aikaa. Tämä oli ehkä semmoinen pieni tai selkeäkin pettymys kyllä tuohon meidän aikaisempiin ennusteisiin nähden. Mutta muuten näyttää kyllä näkymät oikein hyvältä. No entä sitten, jos puhutaan vielä loppuun arvostuksesta, niin miltä toi tämänhetkinen arvostus sun mielestä nyt tuntuu? No arvostus ei ole mitenkään kallis, että 10
kolkutellaan tälle vuodelle ja niin kuin vahvassa kasvussa. Ehkä tietenkin tuo niin kuin, tuloskasvun odotuksia heikompi kehitys tänä vuonna niin aiheuttaa hieman semmoista epävarmuutta nyt tähän että vielä niin kuin merkittävämpään niin kuin nousuvaraan ei sitten uskalleta nojata, että siinä mielessä niin toi pettymys hieman laski, ohjeistuksen pettymys hieman laski ennusteita, mutta kuitenkin tuo nousuvara on kyllä osakkeissa vielä aika selkeä. Ja kuten sanoin äsken, että jos noihin synergioihin päästään, niin meidän ennusteessakin aika merkittävää nousuvaraa. Ja tähän mennessä kuitenkin yrityskaupan integraatio on mennyt odotuksien mukaan tai jopa odotuksia paremmin. Niin kyllä meidän mielestä tässä tarinassa kannattaa olla mukana. No, kiitos Olli oikein paljon kaikista kommenteista ja ei muuta kuin lukekaa analyysejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.